Yksi kahvi. Ei oo kahvi, kahvi loppu. Minä otan tuon kaunin koosan. Kyllä me vielä kuusi jostain sulle saadaan, Kalle. Hei, Kalla. En saanut sinulle lupaamani kuusta, jonka aion nostaa sinulle juhliin. Heippa, olen ihan luusari. Vihdoinkin saan olla rauhassa. Hoitaja, tarvitsen lääkettä. Minä en odota sinua täällä. Hoitaja, tule tänne kun käsken. Joo. Ole hyvä. Mä palastan sinut. Kiitos, Rippanderos. Mä pelastan tänkäni. Me tultiin pelottaa.